jäistä. Hei, tunteistaan saa selkoa. Onko se kylmä sää, kun teitä riepoo? Vai onko se vaan... Vaan elämän pelkoa! Aivan, sillä niin moni asia triggeröi, jos suuri manteli tumakkees on, mutta hei, hätää ei. Aivos oo ei toivoton. Okei, mut mitä voi tehdä? Kiva, että kysäisit. Katsokaa kaikki tuolienne alla. Pussin hengitä vaan! Pussinko vaan? Siis hengitä vaan! Hengitä vaan! Nyt ulos ja sisään myös, niin meni saa sinut rauhoittumaan. Vähän parempi olo. On maailma julmakin niin, se saa meidät puristuksiin. Muista siis, että yksin ajos alkaa ahdistaa. Pussin hengitä vaan. Tää on vähän, mut me ollaan yhä tyhjyyden kuninkaan puolella. Tyhjyyden kuningas! Koska joskus antaudumme huolelle ja menemme pahisten puolelle. Ei tyhjyyden kuningas pelasta, hän ei voi auttaa. Voi tuntua, että hän helpottaa, mut harhaa se kaikki on vaan, koska sehän siis on... Eläisriippuvuutta! Joo, tuossa olette tän pussin, hengitä vaan! Hengitä vaan! Hengitä vaan! Hengitä vaan! On kylmä jo pelottaa, siksi tulin teitä mä näin auttamaan. Kiitos, Glendale! Vaik helposti hermos voi palaa. Niin, sun arvoasi tie, ei se koskaan! Tulkaa! Mukaan vaan ahdistusta juhlimaan. Ei tarvitse.